Neste aloitti yhteistyön Etteplanin kanssa 2009 tavoitteena modernisoida asemaverkoston taustajärjestelmiä ja digitalisoida niitä perinteisiä järjestelmiä. Ja Etteplanilla oli siihen hyvät kokemukset ja referenssit. Etteplanilla ja Nesteellä on ollut pitkä suhde asemaverkoston taustajärjestelmissä ja niiden kehityksessä, niin mobiilikehityksessäkin se on ollut hyvin luonteva kumppanuus. Ja Etteplan tuntee hyvin meidän yleiset järjestelmät ja osaa myös maksupuolen ja muut järjestelmät, niin yhteistyö mobiilipuolella on ollut siinä mielessä hyvin luontevaa. Etteplan on pystynyt hyvin operoimaan meidän mobiilitankkaus taustajärjestelmää ja itse sovellusta, mutta myös niitä muita järjestelmiä, mitkä tähän liittyy. Etteplan on hyvin joustava ja nopea ja ketterä kumppani. Mobiilipuolella pystytään liikkumaan nopeammin kuin ehkä taustajärjestelmät, vanhat järjestelmät muuten antaisi myöden. Etteplanin kanssa on hyvä tehdä asioita ja liikutaan nopeasti markkinoilla.